Hei kaikki! Tervetuloa kanavalleni. Tänään haluan puhua jostain erittäin kauniista ja kuuluisasta Suomessa revontulista. Revontulet ovat kirkkaita, värikkäitä valoja taivaalla. Ne näkyvät yleensä vihreinä, vaaleanpunaisina, violetteina tai sinisinä. Parhaiten ne näkee talviyön taivaalla, kun sää on kylmä ja taivas on pimeä ja selkeä. Miksi revontulia sitten syntyy? Aurinko lähettää avaruuteen pieniä energiahiukkasia. Kun nämä hiukkaset saavuttavat maan, ne kohtaavat maan magneettikentän. Hiukkaset liikkuvat sitten kohti pohjois- ja etelänapaa. Ilmakehään saapuessaan ne törmäävät kaasuihin, kuten happeen ja typpeen. Nämä kaasut alkavat hehkua ja tämä hehku luo revontulet. Suomessa revontulia kutsutaan nimellä revontulet. Se tarkoittaa ketun tulia. Vanha suomalainen tarina kertoo, että maaginen kettu juoksee lumen halki ja sen häntä sinkoaa kipinöitä taivaalle luoden revontulet. Se on kaunis legenda. Revontulet eivät ole vaarallisia. Ne ovat luonnollisia ja turvallisia katsella. Monet ihmiset matkustavat Pohjois-Suomeen paikkoihin kuten Lappiin nähdäkseen tämän upean valoshown. Jos haluat nähdä revontulet, muista 3 asiaa. Mene pimeään paikkaan, kauas kaupungin valoista. Mene selkeänä yönä. Ole kärsivällinen, joskus joutuu odottamaan kauan. Revontulet ovat yksi luonnon kauneimmista asioista. Ne muistuttavat meitä siitä, kuinka upea planeettamme ja maailmankaikkeus ovat. Kiitos katsomisesta. Jos pidit tästä videosta, tykkää ja tilaa kanava. Nähdään ensi kerralla.